Moi! Moi! Mitä kuuluu? No niin, mikä tässä ihan hyvää. Hyvää kuuluu. Ootko nyt valmis tän videon teko? Joo, on. Lähdetään vaan tekemään. Tää on ihan kylmää jo. Sä voi ihan juoda. No niin, hyvä. Onko sun tukka? Ei. Joo, eli nyt oli tarkoitus tosiaan vastata näihin kysymyksiin, joita opiskelijat oli lähettänyt meille, niin katsotaan vähän, mitä täältä tuleman pitää. Ootko valmis? Joo, kyllä mä oon valmis. Noniin, let's go. Miksi sä valitsit psykiatrian sun erikoisalaksi? No mä olin jo nuorena kömpelökäsistä ja hyvä puhumaan, niin sitten tää oli jotenkin tuntui semmoiselta omalta, että saa keskustelemalla tehtyä sen työn, ettei tarvi näitä käsiä käyttää, niin se on paljon. Tuntuu jotenkin oikealta sitten. Mites sinä? No mulla on oikeastaan just sama, että kun se vuorovaikutus on se, mikä saa olla niin kuin pääosassa siinä työssä ja se on ikään kuin se työn ydin ja sydän, joo, niin se on jotenkin tosi kiva, että siinä pääsee käyttämään sitä tapaa työskennellä, mikä on ehkä itselle kuitenkin se luontaisin tapa. Nyt täs tällainen. Täällä on kysytty, että millaista on työskennellä psykiatrialla? No ihan tosi kivaa, että työkaverit on oikeasti ihan sairaan kivoja ja potilaat on niinku kauhean mukavia ja silleen niinku en voisi kuvitella, että mä oikeastaan tekisin mitään muunlaista työtä kuin psykiatria, se on niinku se oma juttu kyllä. Joo, kyllä. Eli psykiatrialla on mun mielestä tosi kiva työskennellä, että on jotenkin rento työilmapiiri ja ei ole niin hirveä kiire kuitenkaan, mutta homma on riittävästi, niin mä tykkään tosi paljon työskennellä psykiatrialla. Jos on kyllä ihan totta, että tavallaan se läsnäolo potilaiden kanssa ehkä, että siihen on ehkä eri tavalla mahdollisuus panostaa myös, niin se on ainakin oman ammatti niin kuin etiikan kannalta tosi tärkeää. Joo, ehdottomasti. Varmaan olisi hyvä jutella tässäkin jotain psykiatrian juttuja. Niin, jep. Ihminen on kyllä kuin metsä. Sun pää on puuta. Joo, sitten täällä on kysytty, että millaisista työtehtävistä työpäiväsi koostuu? No, mulla on pääasiassa ihan noita potilastapaamisia, yleensä noin tunnin mittaisia haastatteluja. Teen niitä yleensä joko yksin, voi olla teen lääkärin kanssa ja sitten moniammatillisesti esimerkiksi sosiaalityöntekijää tai neuropsykologia saattaa olla mukana. Sitten on tosi paljon kirjausta niihin haastatteluihin liittyen, sitten tällaisia psykoedukaatiokäyntejä, että jos potilas saa diagnoosi, niin sitten vähän käydään sitä lääkkeetöntä hoitoa enemmän läpi. Ja lisäksi on sitten tällaisia koulutuspäiviä ja palavereja. Okei. Joo. No osasto vähän poikkeaa siitä, että meillä mennään aika pitkälti semmoisen päivärytmin mukaan. Minkä ympärille sitten potilaille rakennetaan päiväohjelmat, että on lääkärin tapaamiset ja erityistyöntekijöiden tapaamiset ja terapiat, ryhmänmuotoiset ja yksilömuotoiset ja sitten ihan aktiviteetti- ja ulkoiluryhmät ja semmoiset. Lääkehoitoa on myös paljon osastotyössä. Joo. Ja osastolla sä teet 3 vuoroa? Joo. Me tehdään osastolla kaikki hoitajat 3 vuoroa. Niin, se on varmaan ihan, mä tiedän, tykkäät siitä, että on niinku. Joo, se on ihan mitä itse tykkäät. Mäkin tykkään aamuisin yleensä nukkuu pitkään, niin iltavuorot on sillä ihan mieleisiä. Niin. Joo. Ei tarvi olla koko lauluaikaa vielä ylhäällä. Joo. Joo, ei kyllä 7 olisi itsellekin ehkä pikkusen liian aikainen, että tämä 8 on ihan jees. Joo, no sitten, mikä sun mielestä psykiatriassa on parasta? Psykiatriassa parasta on ehdottomasti se, että saa omalla sosiaalisilla taidolla ja keskustelulla tehdä sitä työtä, että se on kuitenkin tärkein työväline siinä. Ja työporukka ehdottomasti, että psykiatrialla tuntuu yleisesti olevan aika semmoista rentoa porukkaa töissä, niin se on tosi kiva. Jos sulla on jalka katki, niin tavallaan siitä pystyy helposti saamaan niin kuin tietynlaiset speksit tavallaan, niin kuin tietoja ylös. Mutta se, että jos sulla on jotakin ahdistusta tai jotain, niin siinä pitää lähteä vähän eri tavalla miettimään, että okei, että mistä tämä nyt sitten voi johtua. Ja silleen, niin et, en mä tiedä, siitä tulee vähän semmoinen neiti etsivä fiilis ehkä enemmän. Katsotaan, sitten meiltä on vielä kysytte, että mikä psykiatriassa on haastavinta?
No ehkä omassa työssä se, että kun tämä on sellaista, mikä vaatii tosi paljon keskittymistä, että kun ne on niitä haastatteluja, missä ne tietyt strukturoidut kysymykset, sä kuuntelet potilasta, sä niin kun katot millainen se on siinä vastaanotolla, kirjaat samalla, niin jos sulla itsellä jotenkin sä oot nukkunut huonosti, sulla on vähän siis huono päivä, huono fiilis, niin se, että sulla huomio pysyisi siinä potilaassa ja että niin kun pysyisi niin kun ammatillisena kuitenkin se vuorovaikutus, koska jos on vaikka nälkä tai väsy tai muuten niin kun tällaiset peruspeksit vähän heittää, niin kyllä se luo sitä omaa haastetta pikkusen siihen. Joo. Mites osastolla? No osastotyössä ne on varmaan etiikkaan liittyviä kysymyksiä, kun joudutaan ihmisiä hoitamaan tahdosta riippumatta välillä, niin se on välillä haastavaa. Ja sitten monella tai useilla potilaalla on paljon sairauden tunnottomuutta kanssa, ettei oikein itse ymmärrä tai sisäistä niitä omia oireita, niin se on myös semmoinen, mikä tuottaa omat haasteensa siellä. Joo. Pystytte sitten niinku niistä kuitenkin keskustelemaan tavallaan tiiminä tai sille, vai pitääkö yksin Joo. tehdä kuinka paljon päätöksiä sitten vaikka? No ihan työryhmän tuki on aina mukana, että ikinä ei tarvitse silloin yksin mitään päättää. Että. Niin, onneksi tämä on kuitenkin myös ehkä sellainen alatyypillisesti, tai en ainakin itse koen, että jos on niinku jotain haastavia asioita, niin tämä on kuitenkin sellainen, missä pelataan tosi vahvasti yhteen ja silleen, että se on tosi tärkeä jotenkin se, että yhdessä niin kuin ratkotaan niitä asioita ja on niin kuin sellainen ratkaisukeskeinen Kyllä. ajattelumalli. Ehkä Joo. korostuu vielä psykiatriassa. Tiimityö best. Joo. Pitäisikö meidän lähteä näyttämään vähän noita työtiloja tuolta psykiatriakeskuksesta? Joo, mennään vaan. Mä tiedän hyvä oikoreitti itse asiassa. Tästä ei mene sit yhtä. Paula. Ollaanko me perillä? Joo, ollaan ihan just. Ihan just. Joo, hei. No niin tosta mennään. Eikö me pitänyt näyttää ne opiskelijoille niitä psykiatriakeskuksia? Joo, katsotaan, että se reitti kulkee tästä. Pitäisikö me Annina käydä vielä ne loput kysymykset läpi? No joo, käydään vaan, kun ollaan nyt täällä. Tällainen kysymys oltiin esitetty, että jos haluaa työskennellä psykiatrialla, niin mitä vahvuuksia olisi hyvä olla? No hyvän tilannetajun kannattaa omata ja sitten lehmähermo. Joo, noi on kyllä hyviä. Mä lisäisin tuohon vielä huumorintajun, siitä ei ole kyllä yhtään haittaa tällä alalla. Joo, niin ja rauhallisuutta on kans hyvä olla. Joo, toi on hyvä pointti. Hei, mä keksin, nyt mennään maailmanpyörään. Tyy. Mitä sä menet tähän eläkkeelle? No varmaan pitää alkaa virkkaa, kun en mä sitä vielä osaa. Ja hankki keinutuoli sommasta. No. Miten sulle? Mä ostan semmosen punaisen pienen mökin ja sitten vaan kalastan siellä. Kuulostaa suunnitelmalta. Tehdään näin. Mut hei, sitä ennen, voisiko susta tulla meidän työkaveri? Jep, suuntaudu psykiatrialle.